tässä näin on kulma A, niin silloinhan sen kyseisen kulman ristikulma on täällä juuri toisella puolella. Mä merkkaan sitä tällä kulma B. Ja nämä ristikulmathan ovat yhtä suuret, eli aina sama koko. Ja sitten sen sijaan tämä kulma tässä, mitä mä merkkaan merkillä C, niin se on kulman A vieruskulma. Ja niillähän päti sellainen, että jaha, no niin, no nyt se loppukin tunti takana. Menkää pihalle, ettekä jää sinne väliin. Ei jää käytäviin. Odottelemaan meitä reippaasti ulkoille. Kyllä, kiitti kannelmaan näpykynä. No niin, sieltä pojan Raimokin takannut, että on joutunut pihaan. Ja voi ulkot sentään joku kirjakin jäänyt nyt lattialle siellä. Kukas sellaista nyt taas? Tää teen 2 kirjaa lattialla. Eli hyvä. Ja mikä paperis täällä on? Koulun pommitussuunnitelma. Tää kuulostaakin vähän pahemmalta. No niin, lumi pois käsistä sieltä. Nyt kuulkaa äijät, tulossa vähän asiaa. Mennään. Joo, mennään sisälle. Sisälle? Okei. Mitä me ollaan tehty? Aika vakava juttu. Sinne vaan eteenpäin. Luokkaa 16, sinne oikealle. Sinne niin. No niin, jäätte siihen. Löysit tällaisen täältä luokasta. Koulun pommitussuunnitelma. Mitä ihmistä? Mitä me tehdään? Aurataan. Mä olin jääsineen voitti. Hävitetään kriittiaholla. No kemian luokkaa kiinni, ei meillä ei ole avainta siihen. No sulla tulee kaappi auki, niin pistääkö sinne ja kaapilukkoon? Joo, käy mulle. Mä otan jalasta. Toki otan jalasta. Ja Aukko, ota toisessa kädessä. Mä käden. Mahtuuko tää edes tänne? Mahtuu se kyllä. Sinne jää. Joo. Surkia sentään röökälee supistunut tänne. Kiitos kun auki. Oi tauti sentään niitä jätkiä. No niin, laita se valkoisella PUH tuohon emolevyyn kiinni. Laita se tuohon boksin päälle. Kiinnitä sama tuo laski siihen. Ja laita sekin boksin päälle. Noniin. Se 300 sitten tuohon sisään. Pistä vaikka joku 20 sekkaa näistä. Noniin. Surkea riiviä! Soljitte mut kaappiin! Joudun olemaan siellä koko päivän. Mitä te teette? Pommia! Nyt kuulkaa, joudutte itse kaappiin. No niin, nyt mennään. Minä nyt ajoisin kaappiin. Senkin riiviöt. Senkin ryökänen. Menitte lukitsemaan mut kaappiin. Nyt saatte maistaa omaa lääkettänne. Sinne vaan.
Nyt sullotaan sut kyllä Ei. kaappiin. Sinne niin En mä halua vaan. kaappia. Kyllä, sinne vaan. Ai, Kaappiin kaikki. En mä mahu tänne. Vahdut. No niin, ja sitten vielä seuraava. Mahtuu sinne niin, kaikki vaan nyt sinne. Aijaa. Ja sitten vielä viimeinen, hyvin mahtuu 4 miestä. Kuka vieraata? No niin, sinne niin vaan. Niko hyvin sä